Me ollaan opittu tässä hankkeessa, että näitä kansalaishavaintoja ja ilmoitustapoja on ihan valtavasti jo nykyään. Ja meillä ei ollut oikeastaan mitään semmoista paikkaa, jonka ne voitaisiin yhteisesti koostaa siellä ikään kuin taustajärjestelmänä. Me ollaan tehty näitä kansalaishavaintopalveluita ensinnäkin ihan kaikkien kansalaisten käyttöön. Elikkä olisi fiksuja tapoja ilmoittaa järkevästi niitä havaintoja sillä tavalla, että ne tutkijatkin voi niitä käyttää. Elikkä siis myös tutkijat on ikään kuin meidän asiakkaita tässä hommassa. Sitten me ollaan haluttu auttaa erilaisia sovelluskehittäjiä, erilaisia sanomalehtiä, erilaisia mediataloja, erilaisia web-sivujen tekijöitä, että niin kun, sitten kun meillä on hanke valmis, meillä olisi sellaista tekniikkaa, jota he voivat käyttää siihen, että heidänkin sivujensa kautta näitä tietoja voitaisiin mahdollisimman helposti kerätä. Kansalaishavainnoillahan on ollut aika pitkään rooli tieteen tekemisessä. Esimerkiksi muuttolintujen tutkimuksessa ne on olleet ihan äärimmäisen tärkeitä, niin että se koko valtava aineisto on saatu kerättyä. Ja siellä esimerkiksi yli 95% yleensä näistä havainnoista on kansalaisten tekemiä ja on vain semmoinen murto-osa sitten ammatti-ihmisten palkkarahalla tekemää. Mutta nyt sen rooli voisi olla paljon suurempi esimerkiksi hydrologiassa ja esimerkiksi säänseurannassa, esimerkiksi ympäristön tilan kartoituksissa, ja tätä varten me ollaan tehty tätä hanketta. Kansalaishavainnot on valtavasti innostaneet ihmisiä, ja meillä on ollut tosi helppoa saada näitä erilaisia vapaaehtoisia porukoita kokeilemaan näitä meidän eri laitteita ja eri tapoja tehdä tätä kansalaishavainnointia. Monet ihmiset ovat esittäneet, kuinka esimerkiksi veden laatua voitaisiin mitata hyvin eri tavoin ihan kotikonstein, että paljon uusia ideoita olisi olemassa, kunhan vaan saadaan tällainen yhteinen yhteisö, joka näitä juttuja tekee ja yhteisiä sellaisia palveluntarjoajia, jotka tätä hommaa ikään kuin vetää ja järjestää. Hyvin järjestettyihin talkoihin on nimittäin helppo tulla. Kansalaishavaintojahan voi helposti tehdä ihan kännykällä ja silmällä katsomalla, että onko se järvi jäässä vai ei, mutta tämmöisiin yksinkertaisiin havaintoihin meillä on myös tämmöisiä mittalaitteita suunniteltuna. Eli talviseurantaa varten me esimerkiksi tehtiin tällainen putki, joka voidaan työntää sen lumipenkan sisään ja ottaa penkan verran lunta tänne putken sisälle ja punnita paljonko se painaa. Sitten kun me tiedetään kuinka leveä tämä putken halkasia on, me voidaan laskea, että kuinka paljon sitä lumen vettä on 4 metrille. Ja se kertoo suoraan, kuinka hyvin me ollaan saatu ennustettua hydrologisella mallilla se lumitilanne juuri sille paikalle. Ja tämä on arvokasta tietoa. Monet ovat aikaisemmin kirjoittaneet näitä havaintoja Alkan kulmaa ja erilaisille muille muistiinpanovihoille, mutta nyt meillä on siihen nykyaikaisempikin vaihtoehto, eli Järviviki. Se on tällainen viranomaisten ja kansalaisten yhteinen verkkopalvelu, josta saadaan näkyville näitä järviä ja merialueita koskevia tietoja ihan käyttäjäystävällisessä muodossa. Ja juuri siellä on myös tämmöinen kansalaishavaintojen lähetyspaikka. Sitä sanotaan havaintolähetiksi. Se löytyy siitä Järvivikin vasemmalta palstalta ja sen avulta juuri näitä kysymyksiä, joita asiantuntijat ovat nyt sitten määritelleet, että millä tavalla sitä järven tai meren tilaa pitäisi seurata, niin niitä on siellä nähtävillä ja vastattavissa. Ne saa sitten pistää havaintopaikat kartalle. Voi pistää jopa oman tämmöisen säännöllisen havaintopaikan, josta voi kerätä sitten näppärän aikasarjan siitä, että koska sieltä jää on lähtenyt ja kuinka paksua se on ollut.